Arvatkaas millä nyt ajetaan. Tässä on tosiaan siis 200 kuutio enemmän koneessa kuin siinä kaksi puolikkaassa. Hui, meidän lähtee jakelee. Vähän ehkä raskaampi alusta, tai siis jämäkämpi. Jämäkämpi alusta, se on tässä erona. Mitä nelipuolikkaasta? Kaksipuolikas on mun mielestä tällaiselle niinku tälle ajolle, mitä mä harrastan, niin kaksipuolikas on se niinku simply the best. Ehkä tai 150 TPI. Kyllä tää ajettavuus on aika paljon raskaampi. Huhhuh. Mä en osaa tää mutka on semmonen, että tässä en osaa ajaa tota linjaa ollenkaan. Tää no, taitaa niitä olla muitakin mutkia. Kyllä tässä nelarin moottorijarrusta on aika paljon hyötyä. Pystyy ajamaan tosi pienillä jarrukäytöillä. Nelipuolikas ois kadulla ihan mukava. Ja jos haluaa ajella noita tota hiekkateitä. Ihanen päässyt vielä tosta ylittää. Enemmän tarvitsee vauhtia. Suorilla pätkillä pystyy kuka vaan ajan kovaa. Tai kovaa ja kovaa vauhikkaasta. Tää oli ihan hyvä pyörä. Vähän ehkä raskas ainakin mulle, mutta voisin suositella vähän kokeneemmille.